Mikko Kuukka, jääkiekkojoukkueissa on sisäisiä sääntöjä, joiden rikkojia rangaistaan sakoilla. Millaisista asioista Ilveksessä langetetaan sakkoja pelaajille? No sakkoja voi tulla ihan mistä vaan, mutta yleisimmät syyt ainakin näinä viimeisinä vuosina on ollut se, että sä unohdat jotain tavaroita tai et pidä yleisestä siisteydestä huolta, eli sinne jää sun varusteita tai mitä ikinä sun omaisuutta väärään paikkaan. Et se on aina sakotettava. Sakotuksen paikka ja siitä rangaistus seuraa. Ja sitten varmaan toinen yleinen syy on semmoinen kuin myöhästymiset. Et ne on ne kaksi yleisintä. Et minuutinkin oot myöhässä, niin aina viuhuu, se on ihan varma. No millaisessa suuruusluokassa näissä sakoissa liikutaan? No sakoilla ei tiedä minkäänlaista ylärajaa ole, että se päätetään yhdessä se sakon suuruus, mutta pienin mikä on, niin on 10 euroa, että jos sulla jää toinen sandaali esimerkiksi keskelle pukuhuonetta, niin se on 10 ja siitä ei sitten tingitä senttiäkään. Mutta sitten se yläraja tietysti menee tietysti rangaistusten mukaan, mitä vakavampi syy, niin sitä isompi rangaistus tietenkin. No mihinkä kassaan kertyneet rahat käytetään sitten? No ne kasvaa siellä kauden mittaan korkoa meidän tilillä ja sitten katsotaan yhdessä mihin ne käytetään, mutta aina ne on hyvään tarkoitukseen mennyt ja meillä on ollut sitten kauden jälkeen niin ne viimeiset hetket kun joukkue on yhdessä, niin siellä sitten rahat käytetään. Kuka Ilveksen sakkokassasta vastaa tällä hetkellä? No tällä hetkellä meillä on sakkokenraalilla toimii Hulkkosen Antti ja hän on se pääpiru, joka ne langettaa, mutta tietysti kuka vaan voi antaa sakot, jos näkee, että joku on tehnyt virheen tai jättänyt siivoamatta jälkeensä. Että Hulkki on se, joka sitä pyörittää ja sitten meikäläinen ja Pesosen Jussi on siinä hallituksessa, että jos tulee kinkkisiä tilanteita, niin päätetään yhdessä sitten sakkojen suuruuksista ja langetetaanko niitä ylipäätään vai ei. No mites? Usein pelaaja sitten saa sakot peruttua sillä, että valittaa hallitukselle. No semmoista ei ole ainakaan henkilökohtaiselle kohdalle vielä tullut, että en tiedä onko Hulkki sitten yksin oikeudella joskus perunut sakkoja, mutta enpä usko, että niitä on käynyt ja en usko, että tulee ihan helposti jatkossakaan käymään. Että niin kuin mä sanoin, niin kaikki on yhteiseen hyvää ja mitä niitä sitten peruu. Et mieluummin tuplataan ne ja nautitaan sitten vielä enemmän kauden jälkeen näistä yhteisistä rahoista. Kiitoksia.